No joo, nyt on eka kertaa testasin pilkkivavas renkaita sitoo tuolla Air Carbon messillä. On, on ainakin tosi helppo laittaa, että varmaan vartissa sit ois jikivavaan tai teippaisi. Ihan hauskan näköistä materiaalia. Yllättävän hyvin se tarttuu vähän CPtä päälle ja kuivattaa ja sitten epoksit niska. Kyllä toi aika veikeän näköinen. En tiedä, onko toi nyt niin mullistavaa, mutta on se nyt vähän ainakin erilaista kuin langalla tehty.